Kello on 6 ja aloitamme kaupunginvaltuuston kokouksen. Tervetuloa arvoisat valtuutetut, virkamiehet ja soten kuntayhtymän johtoryhmä. Mennään pykälään 80. Kokouksen järjestäytyminen ja suoritetaan nimenhuuto. Eestilä, Haanketo, Hartikainen, Innanen, Karhu Petri, Karhu Tiina, Kauppinen, Kekkonen, Nuutinen, Kolehmainen, Korolainen, Korpihalla, Kyyriäinen, Kärkkäinen, Kari ja Seppo Kääriäisen tilalla ilmoitettu Tommi Korpihalla. Laitinen, Martikainen, Niva, Partanen Jarkko, Partanen Kalevi, Pietikäinen, Pirhonen, Pirkkalainen, Polvi, Pulkka, Puurunen, Puustinen, Riihola, Roponen, Ryhänen, Rönkkö Jani, Rönkkö Kullervo, Rönkkö Markku, Sarvela, Siirola, Taipale, Tikkanen Birgit, Tikkanen Ensio, Toppinen, Tossavainen, Vaarasuo, Ylitalo ja Ooman. Paikalla. Joo, eli varsinaisia valtuutettuja paikalla on 41 ja heidän lisäksi varavaltuutettuja 1. Seppo Kääriäisen tilalla mainittu Tommi Korpihalla ja Pirhosen tilalla ei ole varavaltuutettua. Kokous todettaneen laillisesti koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi todettu. Valitaan pöytäkirjan tarkastajat ja varatarkastajat. Aakkosjärjestyksessä vuorossa ovat varsinaiseksi Elina Puustinen ja Kari Riihola ja varatarkastajat Anne Roponen ja Esko Ryhänen. Ja kaikki näyttävät olevan paikalla, joten pöytäkirjan tarkastajat valittu. Mennään pykälään 81. Katsaus ajankohtaisiin ja tuleviin asioihin. Kaupunginjohtaja, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tässä tietysti eletään tätä syksyn aikaa, milloin tehdään ensi vuoden talousarvioita, ja tässä tietysti monenlaisia valmisteluja on tehty, ja meilläkin talousarvion valmistelu on nyt sillä lailla ihan kohtuullisen hyvässä tikissä, että se oli maanantaina kaupunginhallituksessa, ja tietenkin sellainen yleinen taloudellinen imu on edelleen kohtuullisen hyvässä vaiheessa myös täällä meille. Me ollaan tässä nyt käyty muutamissa yrityksissä tai käytiin tuossa viime viikon lopulla kaupunginhallituksen voimia ja kuultiin, että meidän niin kuin näillä päätoimijalla Ponssella menee todella hyvä ja hieno tehas on Vieremmällä valmistunut ja alkaa olla kohta kapasiteettikin sitten aika hyvällä mallilla ja se varmasti näkyy tässä meidän koko alueen kehityksessä tällä hetkellä tämmöinen vahva teollisuuden veto. Työllisyystilanne on säilynyt meillä nyt sillä 10% kieppeillä ja ihan näyttäisi nyt siltä, että se on asettunut aika lailla siihen lukemaan ja tuo rakenteellinen työttömyys on kuitenkin edelleen meille se merkittävin haaste. Siellä on 400 pitkäaikaistyötöntä edelleen tuolla tilastossa ja varmaan sen eteen tässä mietitään kovasti näissä meidän elinvoimia työllisyyspalveluissa, että mitä sinne vielä voidaan tehdä enemmän. Lisäksi tässä on ihan ollut meillä nyt hyviä hankkeita tiedossa tähän keskustan kehittämiseen liittyen, eli toivottavasti tuo Vetrean hanke tässä ihan lähiviikkojen aikana nyt sitten lopullisesti varmistus, että ainakin tällä hetkellä tilanne näyttää kyllä hyvältä. Eli saataisiin tuohon meidän keskustan kehittämiseenkin nyt sitten uutta boostia siihen torin laidalle. Eli kaikkinensa ihan tämmöinen hyvä vire on päällä ja näyttää, että meillä on semmoinen ihan
hyvä tilanne viedä tuota meidän talousarviovalmisteluista joulukuussa valtuustokäsittelyyn ja myöskin se ensi vuoden verotulo. Ennustearviot näyttää meidän osalta olevan ihan hyvässä vaiheessa, mutta tietenkin tämä koko kansantalouden kehityshän tässä tietysti aina mietityttää ja nämä Euroopan taloudessa olevat mahdolliset muutokset, mutta että lähtötilanne ensi vuotta kohti, kun tässä aletaan siirtyä vuodenvaihteeseen, niin näyttää ihan oikein hyvältä. Oikeastaan ei tähän muuta. Kiitoksia kaupunginjohtaja. Heräsikö valtuutetuilla kysymyksiä? En näe pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätetään kohta 81. Mennään pykälään 82. Ylä-Savon soten kuntayhtymän palvelusopimus vuodelle 2019 ja järjestämissuunnitelma vuosille 2019-2021. Ja tässä alussa Ylä-Savon soten toimitusjohtaja Leila Pekkanen varmaan tulee vähän avaamaan tätä, ja sen jälkeen valtuutetut voivat esittää kysymyksiä ja sotelaiset vastaa. Eikö ne? Tervetuloa. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat kaupunginvaltuutetut, kiitos kutsusta. Mielellään tulimme koko johtoryhmän voimin tietysti tänne yhdessä keskustelemaan, jos ne on sellaisia asioita, jotka askarruttaa meidän palvelusopimuksessa ja talousarviovalmistelussa. Luonnollisesti tämä talousarvio on suuri osa myöskin kaupungin budjettia, ja näin ollen mehän olemme kuntayhtymän aikana sopineet prosessista, joka yhdessä tavallaan toteutetaan aina valmistelun aikana. Eli keväällä jo aloitetaan kuntakokouksella ja syksyllä toisen kerran, kun on luonnos käsillä, ja sitten vielä käydään niin kuntajohtajafoorumilla kuin sitten näin vielä kuntien kanssa erikseenkin pyydettäessä, niin tullaan kertomaan ja keskustelemaan, että mitkä asiat nousevat keskeiseksi. Meillä on takana hyvä tilinpäätösvuosi viime vuosi, ja sinänsä kustannusrakenne kuntayhtymässä ei järin merkittävästi ole muuttunut myöskään uuteen vuoteen mennessä, 2019 mennessä, mutta tiettyjä tekijöitä siellä on tietysti jo pohjalla, jotka vaikuttavat kustannusrakenteeseen, eli ei meistä johtuvia, vaan esimerkiksi palkkakustannukset nousevat sopimusten mukaisesti 2,3%, joka on aika iso nousu ja me olemme sen nyt sitten kuitenkin pystyneet osittain kattamaan tuolla siten, että toi meidän kokonaisnousu ei ole näin suuri. Erityisesti Iisalmen maksuosuuteen vaikuttaa erikoissairaanhoidon ennustettu maksuosuus, joka on tullut sairaanhoitopiiriltä meille arviona, ja sen nousuprosenttihan Iisalmen osalta oli muistaakseni 4,6, ihan pitää luntata, että oliko se enemmän vielä 6,6 eikä 4,6. Eli Iisalmen osalta merkittävä, ja oma toiminta kuitenkin meille sitten on vain 1,2%. Eli hyvin kuntayhtymän omassa ohjauksessa oleva toiminta niin edelleenkin noudattaa sitä samaa niukkaa linjaa, jota on vuosia jo noudatettu. Vielä ennen kuin menen ensi vuoden keskeisiin asioihin, niin tämän vuoden toteutuman osalta oikeastaan sekin kehitys on hyvin samanlainen kuin viime vuonna. Erikoissairaanhoito on siellä tietysti merkittävä osa sitä kustannusnousua, joka näkyy tämän vuoden toteutumassa, mutta siellä on sairaanhoitopiiri ilmoittanut, että ne pyrkii sekä hintojen muutoksella että jäsenkuntapalautuksia on osittain saatu, niin sillä sitten tasapainottamaan, että ennuste on kuitenkin loppuvuodesta siten, että se toteutuisi heidän talousarvion mukaisesti noi maksuosuudet. Nähtäväksi nyt sitten jää, että toteutuuko se näin ennustetusti. Muutoin ollaan pystytty kuitenkin ohjaamaan myöskin toimintaa siten, että merkittävää muuta nousua kuin se, että jos palvelun kysynnässä tai erityistarpeessa on tapahtunut jotain, niin niihin tietysti on täytynyt vastata. Täällä on kesän aikana, meillä on ollut lämmin kesä, ja se näkyy sote-kustannuksissa.
Meillä on sellainen ilmiö, jonka voisi sitten ehkä Seija lähemmin kertoa, se on tuolta hyvinvointipalvelujen osalta, niin näkyy meidän lastensuojelun kustannuksissa. Iisalmi ja Kiuruvesi on siinä sellaisia. Nyt meidän vähän surullisia kohteita tässä mielessä, että meillä on hyvin paljon sijoituksia ulkopuolelle. Ja tämä on ihan niin kuin poikkeava siinä mielessä, että tämä ilmiö ja siihen ehkä sitten voidaan palata toisessakin yhteydessä. Siitä on kyllä keskusteltu sekä hallituksessa että tuolla muissakin yhteyksissä. Mutta se, mitä ensi vuoden puolella sitten isoja toiminnallisia muutoksia on, niin paljonkin on tietysti julkisuudessakin keskusteltu, niin on tämä psykiatrisen päivystyksen ja tahdonvastaisen hoidon siirtyminen sairaanhoitopiirin toiminnaksi. Ja tässähän me järjestettiin tilaisuus myöskin kansanedustajien kanssa ja pyrittiin vaikuttamaan vielä asiaan ja selvittämään, että jos meillä olisi mahdollisuus sitä jatkaa, mutta saimme sieltä hyvin yksikantaisen sekä ministeriön lausunnon että sairaanhoitopiirin lausunnon ja molemmat oli yksiselitteisesti siitä, että meidän kuntayhtymä ei voi tätä toimintaa lainmukaisesti jatkaa. Ja näin on sitten päätös tuon osalta tehty. Meillä tokikin jatkuu avohoitopainotteinen osastohoito ja kuitenkin tuo tahdonvastaisen hoidon osuus on erittäin pieni siitä koko volyymista. Pitää muistaa taas, että puhutaan marginaalisesta osuudesta ja sillä avohoitopainotteisella mallilla pystytään kuitenkin turvaamaan entistä paremmin ehkä juuri se, että niitä tahdonvastaisiakaan hoitoja ei sitten toteutuisi kovin montaa vuodessa. Vastaanottotoiminnan laajentuminen ja kehittyminen on yksi sellainen, jolla me pyrimme vastaamaan julkisena toimijana kilpailukykyyn. Valinnanvapauskokeilu on erityisesti meille tuonut asioita, jotka on huomattu heikkouksiksi ja joihin nyt sitä oikeastaan se on antanut myöskin potkua, että miten lähdetään vastaanottotoimintaa kehittämään. Meillä on aikaisemmin kehitettyä ENSKA-mallia, eli tämä ensivastaanottokäynti ilman ajanvarausta. Iltavastaanottotoiminta on käynnistynyt kesällä ja sitä jatketaan. Se on saanut hyvän suosion ja se on tavallaan lunastanut paikkansa myöskin siinä, että tässä on palvelu siinä palvelun saatavuudessa hyvin. Ja siellä on muitakin vastaanottotoiminnan tapoja, ja terveysjohtaja voi niistä avata teille tarkemmin. Ja paljon julkisessa keskustelussa on ollut kotihoidon vahvistaminen. Myöskin teiltä on tullut kysymyksiä kotihoidosta ja siihen pyritään sitten hoito- ja hoivapalveluista niin vastaamaan teille, että kuinka voimme sitä vahvistaa ja kuinka voimme entistä parempaa kotihoitoa tuottaa. Julkisuuskeskustelu ei ole kauhean imartelevaa ollut ja tietenkään kaikilta osin ja sen takia se meidänkin täytyy siihen puuttua, koska se on oikeasti hyvin, hyvin keskeinen ja tärkeä asia. Investointihankkeista terveyskampus on tietysti se keskeisin, jota on vuosia jo viety eteenpäin ja se jatkuu nyt uudella vaiheella ja sillä pyrimme myöskin turvaamaan niin vaikkei seinät ole sitä, joka tulevaisuuden turvaa, mutta tietyt fasiliteetit kuitenkin Iisalmessa ovat sellaisia, jotka palvelevat laajemmin koko tätä aluetta ja investointi on siinä mielessä perusteltu. Vastaavaa hanketta tehdään myöskin meidän eteläisessä osassa maakuntaa, eli Varkaudessa ja siinä mielessä nämä maakunnan linjaus kolmikantaisesta keskuksista, jossa on tämmöiset isot seutukaupunkikeskukset ja sitten maakuntakeskuskaupunki, niin tulee toteutumaan rakenteeltaan myöskin sitten tämä meidän investointi palvelee myöskin sitä. Oikeastaan ensi vuoden koko kuntayhtymätasolla, niin ensi vuoden maksuosuus kasvaa 1,8%. Ja kun siellä on taustalla sitten nämä palkkamuutokset ja erikoissairaanhoidon kuntayhtymätasolla 4,3% kustannusnousu, niin oma toiminta on 0,9% kasvulla kuntayhtymätasolla ja sitä voidaan pitää todella maltillisena.
Iisalmen osalta vielä voin kertoa tuoreita tilastotietoja tämän vuoden vertausta. Iisalmihan on näiden isompien kaupunkien vertailussa mukana, jota sitten toteutetaan jo niin kuin, muutaman kuukauden välein katsauksena, ja Iisalmi on siellä Eksoten ja Kuopion kanssa samoilla kustannustasolla. Iisalmi on edelleen pysynyt hyvällä kustannustasolla, kun verrataan muihin organisaatioihin. Varkaus on 400 euroa kalliimpi asukasta kohti sosiaali- ja terveydenhuollon menoissa. Et kyllä me ollaan niin kuin pystytty tällä alueella yhteistyöllä ja tällä yhteisellä mallina saavuttamaan merkittäviä kustannushyötyjä verrattuna yksittäisiin kuntiin, että tämä voin pitää kyllä erittäin hyvänä asiana. Tässä oikeastaan puheenjohtaja lyhyt yhteenveto ja erityiskysymyksiä. Meillä on johtoryhmä sitä varten tuolla mukana, että voivat sitten vastata substanssikysymyksiin. Kiitoksia Leila Pekkana, ja voitte istua siihen, ja Esa sitten kuljettaa tuota palikkaa, jos herää kysymyksiä, niin avaan keskustelun. Senni Martikainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tänä vuonna Ylä-Savon sote-kuntien nuorisoneuvostot yhdistivät voimansa ja tekivät historiallisesti ensimmäisen yhteisen aloitteen meidän sote-kuntayhtymälle. Aloite koski ehkäisyä ja sen maksuttomuutta alle 25-vuotiaille yläsavolaisille nuorille. Tänään meillä on nähtävillä soten talousarvio ja palvelusuunnitelma ensi vuodelle. Voimme nähdä, että maksuton ehkäisy otetaan käyttöön alle 20-vuotiaille. Askeleet ovat siis oikeaan suuntaan, mutta eivät täysin nuorisoneuvostojen toiveiden mukaiset. Siksi kysyisinkin, että kuinka paljon enemmän tulisi kustannuksia, jos ja kun maksuton ehkäisy laajennettaisiin koskemaan alle 25-vuotiaita. Ja toinen kysymykseni kuuluu, että kuuluuko tämän maksuttomuuden piiriin minkälaiset ehkäisyvälineet? Kuten sanottu, askeleet ovat oikeat. Silti raskauden keskeytysten määrä on suurinta 20-24-vuotiailla, jotka jäävät nyt tämän talousarvion ulkopuolelle. Toivonkin, että seuraavina vuosina maksuttomuus laajennetaan koskemaan alle 25-vuotiaita. Kiitoksia Senni. Ja vastaisiko Seija Kärkkäinen? Kiitos. Kiitos puheenjohtaja. Hyvää iltaa kaikille myös minun puolesta. Olen hyvinvointijohtaja Seija Kärkkäinen. Todellakin saimme tämän kaikkien jäsenkuntien niin kuin lähettämän aloitteen, ja sitä on keväästä alkaen valmisteltu. Tässä on ehkäisystä otettu huomioon sekä hormonaalisen ehkäisyn osuus että kondoomien osuus. Mutta se meidän esitys on, että kun siellä meidän terveysneuvonnan palveluissa asioidaan ehkäisyneuvolassa tai esimerkiksi täällä Iisalmessa on ohjaamossa meidän työntekijä ja oppilaitoksissa on kouluterveydenhuolto ja opiskelijaterveydenhuollon kautta meidän henkilökuntaa tavoitettavissa, että saadaan siihen myös se ohjaus mukaan, niin sitä kautta nyt tämänhetkisen niin kuin hallituksen linjauksen mukaisesti alle 20-vuotiaille tarjotaan ehkäisy. Hormonaalinen ehkäisy oli helpompi niin kuin arvioida, koska siinä kumminkin perustana on ne meidän ihan todelliset asiakkuudet. Kondomien osalta ollaan jouduttu arvioimaan, että mikä se olisi siihen se riittävä määräraha. Meidän terveysneuvonnan henkilökunnan arvion mukaan kokonaiskustannukset meidän kuntayhtymässä olisi olleet siinä tilanteessa, että maksuton ehkäisy olisi tarjottu alle 25-vuotiaille, niin 47 000 euroa. Eli siinä on semmoinen hieman, voi sanoa, että hieman reilu 20 000 on se ero. Tämän nykyisen mallin mukaan kustannusten arvioidaan olevan 26 000. Ja
sen takia meillä sitten valmisteluaineistossa oli nämä kaksi vaihtoehtoa, että arvioitiin, että nuoremmissa ikäluokissa se terveys- ja hyvinvoinnin edistämisvaikutus olisi kaikkein suurin. Koska on erittäin harmillista, jos ehkäisy keskeytetään esimerkiksi hormonaalisen ehkäisyn osalta taloudellisten syiden vuoksi. Että tästä nyt lähdetään ja varmaan seurataan sitten tätä kustannusvaikutusta. Kiitoksia. Seuraavana Jouko Tossavainen. Kiitoksia puheenjohtaja. Tulisitko paikalle puhumaan pönttöön, please? Kysymyksen kuulee myös sitten TV-katsojat. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Arvelinpa kysyä semmoista, että soten toimitusjohtajalta vaikka, että kun tässä puolitoista viikkoa sitten nostaa paukastiin sitä soten velkalimittiä parilla miljoonalla, niin onko nyt asia näin, että ne talousarviot ylipaukkuu ja tarviiko niitä limittejä vielä jatkossakin nostaa vai mihinkä tämä nosto perustuu? Kiitoksia. Ja Leila Pekkanen. Arvoisa puheenjohtaja, taisi siinä esittelytekstissäkin olla mainintaa siitä, että lähinnähän me otamme velkaa investointien, että emme ole käyttötalouteen kyllä syömävelkaa ottaneet. Et investointiin varauttaa. Kiitoksia. Ja valtuutettu Pekka Taipale. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja hyvät soten virkamiehet. Mukava katsoa ensinnäkin tätä maisemamallin toimivuutta. Näyttää se edelleen toimivan niin kuin ennenkin muutama vuosi sitten, kun tässä olin mukana. Pari kysymystä tuli tähän nyt mulle mieleen, kun katsoin tätä Iisalmen maksuosuutta, niin kerroitkin toimitusjohtaja tästä vastaanottopalveluiden aika merkittävästä lisäyksestä, 500 000 lisäyksestä. Haluaisin ehkä kuulla ehkä muutkin, että mitä tämä pitää sisällään. Tämä on aika prosentuaalisesti aika suuri korotus. Ja kun maisemamalli on käytössä, niin paljonko on sitten lääkärikäynnin hinta Iisalmessa tänä vuonna ja paljonko se on korotuksen jälkeen. Varmaan tästä löytyy dataa sitten, jos volyymit pysyisivät kutakuinkin ennallaan. Toinen asia, joka minua täällä tietysti huolettaa, on tämä ostetun erikoissairaanhoidon merkittävä kasvu. Ymmärrän, että tämä luku on tullut suoraan sairaanhoitopiiriltä. Mutta tämän vuoden toteuma näkyy olevan varmaankin tämän tulevan talousarvion luokkaa. Ja nyt kun tiedetään, että varmaan näitä palveluja tulee entisestään siirtymään sitten sairaanhoitopiiriin, niin tässä on taas selkeä, saamme varautua tähän alibudjetoinnin seurauksesta lisälaskutukseen taas vuoden päästä. Veikkaan, koska toteumat ovat joka vuosi olleet tätä. Siihen ei varmaan ehkä ole järkevä tehdä enää mitään muutosesityksiä, mutta totean vain tämän tilanteen. Mutta enää vastaanottopalveluista haluaisin jotain selvyyttä näistä yksikköhinnoista tänä vuonna ja mitä tämän tulevan korotuksen jälkeen sitten olisi se yksikköhinnan suuruus. Kiitos. Joo, kiitos.
Leila Pekkanen vastaa toiseen ja Eija Jestola toiseen kysymykseen. Joo, arvoisa puheenjohtaja, jos mä vastaan tuon ostetun erikoissairaanhoidon osalta, niin meillä onkin ollut keskustelua meidän täällä poliittisten päättäjien kanssa ja myöskin sairaanhoitopiirin valtuusto talousarvioseminaarissa pari viikkoa sitten nostin esille heidän kustannuskehityksen, jota me maksamme sitten kaikki täällä myöskin, ei pelkästään palveluina, vaan myöskin tietysti siellä hinnassa näkyy vain sairaanhoitopiirin voimakas investointikehitys. Ja myöskin se, että siellä tietysti tuo alijäämän kattaminenkin on ohjelma vielä menossa ja nämä kaikki vaikuttaa meidän maksuosuuteen ja meidän sairaanhoitopiiri tulee olemaan, mikäli sote- ja maakuntauudistus toteutuu, maan velkaisimpia tavallaan, että me maksamme joka tapauksessa, vaikka ne siirtyy maakuntien tilakeskukselle vastattavaksi, niin ne näkyvät meidän vuokrahinnoissa. Meillä myöskin on neliöitä eniten sote-palvelujen neliöitä käytössä, ja nämä kaikki kuvastavat sitä, että se investointipaine, mikä tuolla Kuopiossa on, niin sairaanhoitopiirin osalta, niin kyllä se meidän kustannuksissa myöskin näkyy ja siellä on tuottavuusohjelma, on entinen päättynyt joku aika sitten, nyt uutta rakennetaan. Sairaanhoitopiirin hallitus on sitä edellyttänyt, koska kunnat eivät hyväksyneet sitä kustannusnousua, joka siellä oli esitetty. Ja edelleenkin se jäi kuitenkin merkittävästi korkeammiksi kuin täällä peruskuntien tasolla puhutaan. Meillä puhutaan noin prosentin nousuista, ehkä 1,5, ja siellä on kuitenkin 2,9% nyt hyväksyttiin sitten kustannustason nousuksi, joka on merkittävästi korkeampi. Nämä näkyy kaikki ja me maksetaan koko ajan tätä, että tämä kehitys on myöskin THL todennut, että meidän sairaanhoitopiiri on kolmanneksi muistaakseni kallein ja teho tuottavuudelta ja tehokkuudeltaan niin ei ole samaa luokkaa ollenkaan kuin muut verrattuna. Tosinkin näitä mittareita on myöskin kyseenalaistettu, mutta olen niitä THL:stä myöskin tarkistanut näiden mittareiden paikkansa pitävyyttä tai sitä, että onko ne relevantteja, niin näitä kuitenkin valtakunnallisesti tällä hetkellä käytetään. Me ikävä kyllä ollaan tässä tilanteessa nyt ja kyllä se näkyy tietysti meillä. Meillä näkyy myöskin tietenkin se, että meillä käytetään palveluja, meidän maakunnassa käytetään erikoissairaanhoidon palveluja enemmän kuin keskimäärin muualla. Ja tämä on myöskin se haaste, mikä meillä pitää mihin meidän pitää pystyä vastaamaan perustasolla, eli siihen, että sinne ei sitten turhaa valuisi ainakaan asiakkaita. Ja tämä on varmaan meidän maakunnankin haaste, tämä ei ole ainoastaan meidän alueen haaste tässä, vaan kokonaisuutena toimintamallina, niin meidän täytyy pystyä tähän vastaamaan ja muita lääkkeitä. En nyt tällä hetkellä tähän osaa sanoa, että toiveet on kuitenkin esitetty siitä, että se kustannusrakenne sielläkin saataisiin kuitenkin sellaiseen siten vertailukelpoiseksi, että oltaisiin lähempänä ehkä keskitasoa kuin sitä korkeampaa, ylempää tasoa. Mutta tuon vastaanottotoiminnan kehittämisen osalta niin Eija vastaa niistä malleista, mitä ollaan tuomassa nyt sitten ensi vuoden aikana. Ja Eija, ole hyvä. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Olen terveysjohtaja Eija Jestola. Ja vastaisin nyt sitten tähän kysymykseen, eli näihin vastaanottopalveluiden nousuun, eli tuohon reiluun 500 000 euroon. Tässä taulukossa on huomattava, että tähän sisältyy myöskin päivystystoiminta. Ja päivystystoiminta kilpailutettiin 1.9, jolloin saimme siihen uuden sopimuksen, tarkoittain sitä, että tuntihinta päivystystoiminnalle nousi, jos ei nyt ihan puolet, niin kuitenkin joka tapauksessa lähelle puolta. Se tarkoittaa sitä, että tämän kilpailutuksen myötä päivystyksen kulut kasvavat seuraavan vuoden aikana semmoisen noin 300 000 euroa. Siinä samassa kilpailutuksessa oli mukana myöskin asumispalveluiden, lääkäripalveluiden kilpailutus,
joka tarkoittaa sitä, että vastaanottotaulukossa näkyy myös asumispalveluiden, lääkäripalveluiden ostojen nousu. Tässä ehkä ne suurimmat syntipukit tässä vastaanottotaulukossa. Toki se, että jonkin verran myöskin tuossa ulkokuntamyynnin osuuden lasku näkyy. Lääkehuoltopalveluissa on nousua yhden erityisryhmän lääkkeiden palveluiden ostossa siten, että aiemmin tämän erityisryhmän lääkekustannukset ovat kuuluneet ostetun erikoissairaanhoidon piiriin. Ja näin ollen sen pitäisi näkyä sieltä ostetun erikoissairaanhoidon vähenemisenä ja siirtymisenä tänne perusterveydenhuollon lääkehuoltopalveluihin. Tässä on arvioitu tätä summaa. Uskoisin, että emme osanneet edes arvioida sitä riittävästi, mutta tämän osalta se nousu on noin 80 000 euroa. Ja tämän erityisryhmän kohdalta meillä on vasta siirtynyt KYSistä näitä asiakkaita niin, että kaikki ovat olleet iisalmelaisia. Tähän toiseen esitettyyn kysymykseen en valitettavasti voi tässä vastata, eli tämä äsken mainittu kuntamaisema taulukko ei valitettavasti ole minun mukana, ja sieltä en voi sanoa tämän lääkäripalvelun hintaa siinä vastaanotoilla, mutta voisin tämän sitten tietenkin toimittaa. Selvä, kiitoksia. Ja seuraavana valtuutettu Polvi. Arvoisa puheenjohtaja, kotihoidon osalta on kohtalaisen paljon palautetta siitä, että hoitajilla on liian vähän aikaa käytettävissä asiakkaiden hoitotehtäviin. Kun tätä aineistoa, mikä on jaettu ja listalla, sellainen aika vaikea tietää niitä määriä, paljonko hoidetaan ja paljonko on niitä hoitajia. Mä otan pari esimerkkiä. Tämän aineiston, minun kone näyttää sivua 176, kerrotaan kotihoidon säännölliset asiakkaat ikäryhmittäin Iisalmen osalta. 463 kappaletta. 463 kappaletta. Ja palaan siihen tietoon, missä on sitten laskettu näitä henkilömääriä myöhemmin. Pistäkää mieleen tämä luku, 463. No sitten kun mennään eteenpäin, jossa puhutaan Iisalmen kotihoidon tilapäiset asiakkaat, tämän vuoden luvusta kysymys. Niitä on 494. No sitten kun palvelusopimusneuvottelun yhteydessä on käyty keskustelua tästä mahdollisesta henkilökuntatarpeesta, niin siihen on tullut vastauksia myös kirjallisena. Täältä löytyy sivulta hoito- ja hoivajohtajan antama selvitys. Ja tässä kerrotaan sitten näistä paikkamääristä, kunpa nyt löydän sen täällä. Tässä kerrotaan säännöllisiä asiakkaita olevan 314, eli reipas neljännes vähemmän, mitä oli nuo luvut, mitkä oli tuolla taulukossa. Tilapäisiä asiakkaita kerrotaan olevan 291, ja tuolla aikaisemmin kerrottiin, että niitä oli 494. Sen takia minusta on vaikea hahmottaa, mikä on se tosiasiallinen tilanne. Ja sen takia pyydän, että näitä jonkin verran avataan, että ne selkeää minulle. Ne eivät ole auenneet näiden selvitysten perusteella.
No nyt kun, mikäli oikein olen ymmärtänyt tämän aineiston, niin hoitopaikkoja vähennetään, palveluasumis- ja hoitopaikkoja, 26 kappaletta. Jaa, taisi olla vain 16. Joo, 16. No sehän käytännössä tietää, että kun 16 paikkaa tyhjetään, niin ne ilmeisesti on täällä kotihoidossa tai jossakin muualla hoidossa. Ja jos ne on kotihoidossa, niin kaikesta päätellen ne ovat olleet sen verran paljon hoitoa vaativia, että ne edellyttää hoitohenkilökuntaa jossakin 0,6-suhteessa hoidettavaa kohti. Niin sehän jo edellyttää silloin lisättäväksi hoitajien määrää. No täällä tässä hoitajan hoivajohtajan selvityksessä, mikäli olen oikein ymmärtänyt, että kun tässä kerrotaan se, että 2019 sairaanhoitajia lisääntyi yksi kappale ja lähihoitajia 5 kappaletta. Siihen ei sisälly mitään hoidettavien määrän lisääntymiseen varautumista kotipalvelun toimesta. Ja kun ainakin tällä hetkellä se palaute, mitä kotipalveluhenkilöstön työntekijältä on saatavissa, se on verrattain karua, että aikaa on liian vähän potilasta kohti tai hoidettavaa kohti koko ajan, jotta ei kykene suorittamaan tehtäviä niin kuin ne tulisi suorittaa. Sen takia minusta pitäisi lisätä selvästi henkilökunnan määrää. Ymmärrän toki, että kun on kysymys kuntayhtymässä, jonka alueella ilmeisesti samat henkilöt liikkuu kunnan ja toisenkin alueella, niin voidaan tietenkin arvioida, että jos nimetään lisättäväksi nimenomaan Iisalmessa työskentelevien osuutta, niin sillä voidaan korjata hoidettavien tilannetta, joka ilmeisesti ei ole tyydyttävällä tasolla niin Iisalmessa kuin ei myöskään koko maassa, mistä on julkisuudessa riittävästi näkynyt esimerkkejä. Näihin kun saan jonkinlaisen vastauksen, niin sitten voidaan harkita sitä, onko syytä tehdä esityksiä henkilökunnan lisäämisestä. Ja samalla nyt kysyn, että onko ne varaukset tehtävä tässä, vaan käsitelläänkö niitä erikseen. Joo, ja jos hoito- ja hoivapalvelu, Anne Mikkonen vastaisi. Kiitos, hyvää iltaa omalta osaltani. Olen Anne Mikkonen, hoito- ja hoivajohtaja. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Kotihoidon turvaaminen ja kotihoito painotteinen palvelurakenne, mitä se vaatii? Henkilöstöä, hyvinvoivaa, osaavaa ja riittävää henkilöstöä. Ja kotihoidon mitoitusperusteet eivät ole asiakasta kohti, vaan se lasketaan asiakkaan tarvitsemille tunneille. Eri asiakas voi tarvita ehkä yhden, kahden kerran tai tuntia viikossa, kun toinen tarvitsee sen 4-5 kertaa päivässä. Eli emme voi niin kuin mitoittaa kotihoidon henkilöstöä per asiakas, niin kuin me tehdään esimerkiksi osastoilla. Ja meillä on yhtenä tavoitteena rakennemuutoksesta laadun vahvistamiseen. Eli me tarvitaan lisää laatua ja henkilöstö on sen tekijä. Ja että meillä on hyvinvoiva, osaava ja riittävä henkilökunta, niin me olemme suunnitelleet ensi vuonna lisätä henkilöstöä. Meillä on sijaispooli, 6 henkilöä. Sitten meillä on myös sisäiset sissijärjestelmät koko sotessa. Me sillä tavalla turvaamme tämän sijaisjärjestely. Mitä ensi vuoden budjettiin sisältyy lisäystä, on 5 henkilötyövuotta
kotihoitoon Iisalmessa. Lisäksi seudulle muistikoordinaattori tulee tukemaan muistipotilaiden kuntoutusta ja kotihoitoa ja nimenomaan työssäkäyvien osalta. Ja sen lisäksi meillä on seudullinen pooli, 14 henkilöä, ja sen turvin me aloitetaan alkuvuodesta kuntouttava arviointijaksotoiminta ja tehostettu kotihoito. Ja tästä poolista sen käytön mukaan kohdistuu myös Iisalmelle kustannukset ja resurssit. Sen lisäksi meillä on tässä arviointijaksolla fysioterapian osaamista, eli kuntouttavat arviointijaksot, kuten ikälaki vaatii moniosaamista. Kotihoidon rinnalla toimii myös ohjuritoiminta ja sinne olemme myös tätä moniosaamista lisänneet. Siellä on geronomi- ja sosionomiosaamista sairaanhoitajan lisäksi. Ei riitä, että meillä on henkilöstö. Henkilöstö tarvitsee myös tukea, ohjausta, esimiestoimintaa. Et meillä on esimiestoiminta kunnossa ja todennäköisesti tulemme arvioimaan myös esimiestoiminnan riittävyyttä Iisalmessa. Sillä tavalla, että varaesimies voidaan nostaa ehkä toiseksi esimieheksi sillä tavalla, että henkilöstö saa sen tarvittavan osaamisen tuen sinne kentälle. Henkilöstöä tuetaan myös iltaisin ja viikonloppuisin sairaanhoitajatyöpanoksella ja osaamisella vuoden alusta alkaen. Lisäksi meillä on etälääkäripalvelut, jotka tukevat meidän henkilöstön toimintaa 24/7 periaatteella. Eli sairaanhoitaja- ja lääkäriresursseja tullaan lisäämään sen lisäksi. Eli tämän päivän tiedon mukaan kotihoidon päällikkö ilmoitti, että tänä vuonna meillä on 70,3 henkilötyövuotta, kun ensi vuonna 75,3. Mutta sitten on tämä seudullinen resurssi erikseen. Me olemme laskeneet nyt kotihoidon peittävyyttä tästä vuodesta. Ja mitä se tarkoittaa, on se, että me keskitymme runsaasti apua tarvitseviin asiakkaisiin. Ja hyvin vähän apua tarvitsevat asiakkaat ohjataan tarvittaessa esimerkiksi käyttämään yksityisiä palveluita. Henkilöstömäärä ei vielä ole kaikki kaikessa, vaan myös se hyvinvointi ja työhyvinvointi. Siihen meillä on oma hanke menossa jo toista vuotta ja jatketaan sitä. Ja siinä mukana on hyvin tiiviisti lähiesimiehet henkilöstön tukena. Lisäksi, kun mä sanoin, että pitää olla osaava henkilöstö, me teemme myös henkilöstön osaamiskartoituksen. Lisäksi me mittaamme hyvin monella tavalla kotihoidon kehittymistä. Olemme osana NHG:n vertaiskehittämistoimintaa ja kuukausittain saamme sieltä tietyt luvut. Ja näiden mukaan me kyllä sijoitumme tällä hetkellä ihan hyvään keskiluokkaan Suomessa kotihoidon osalta. Voin sen näin sanoa. Lisäksi meillä on uusia palvelumuotoja, teknologia-avusteiset palvelut, esimerkiksi etähoiva, joka korvaa kotikäyntejä osin. Kaikkea ei enää tehdä kotikäynteinä, mutta totta kai se on suurin ja niin kuin merkittävin palvelumuoto. Et meillä on ollut hyvä tahto lisätä henkilöstöä ja osaamista ja hyvinvointia kentälle. Se vaatii tietysti paljon työtä ja meillä on haasteita siinä. Mutta me ei toivon, että me asiakkaiden ja omaisten ja luottamushenkilöiden kanssa voidaan yhdessä sitten rakentavasti tätä sitten suunnitella ja toteuttaa muutosta. Muutos ei ole helppoa. Eli meillä ollaan lisäämässä henkilöstöä ensi vuodelle ja toivotaan, että se on riittävä ja sitä tullaan seuraamaan.
Kiitoksia. Meillä on tässä vielä 5 valtuutettua esittämässä kysymyksiä, niin toivon napakoita kysymyksiä ja myöskin napakoita vastauksia. Ja seuraavana Esko Ryhänen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Haluaisin, että tässä soten budjetissa näkyisi tuo reaalinen arvo sillä tavalla, että vaikka 3 vuoden sisällä tarkasteltaisiin näitä kustannuksia, myös inflaatio oikaistuna, jolloin tulisi todelliset kustannuksen nousu tai lasku oikeasti esille. Samoin palkkojen nousu semmoisella lyhyellä taulukolla, että piirtäisi meille päättäjille nopeammin kuvaa siitä, että kumpaanko suuntaan ollaan menossa. Ja nyt toivoisin sitten, että paljonko on ollut henkilökunnan vähennys vuoteen 2016 ja 2017, joidenkä osalta varmaan tilastot voivat jo aueta. Ja sitten tämä viimeinen, tämä kova kysymys, että me puolueita otimme voimakkaasti kantaa tähän psykiatrisen päivystyksen poistumiseen täällä. Me ymmärrämme, että lainsäädäntö on tässä takana, mutta se olisi hyvä tieto, että paljonko me Iisalmi menettää euroja ja henkilökuntaa tämän järjestelmän takia. Ja sitten viimeisenä nämä apua tarvitsevat lapsiperheet ja lapset, niin minkälainen henkilöstöresurssi on siinä ja paljonko euroja, koska viime vuonna taisi käydä jo ilmi, että 17 huostaa otettua lasta ja ilmeisesti noin 100 000 euroa per lapsi tulee kustannuksia, puhutaan merkittävistä kustannuseristä. Kiitos. Joo. Leila Pekkanen vastaa pariin ensimmäiseen kysymykseen ja Seija Kärkkäinen loppuihin. Joo. Arvoisa puheenjohtaja, tuosta reaalisesta kustannusnoususta, niin en tietenkään tähän tilaisuuteen osannut varautua, että olisin tehnyt sen taulukon. Mulla on pari vuotta sitten tehty taulukko koko kuntayhtymän toiminta-ajalta kustannusten reaalikasvu ja oikaistuna ja myöskin palkkakehitys. Kehitys, että nämä kyllä löytyy, mutta ei valitettavasti nyt tähän tilaisuuteen sitten osannut tuohon varautua, kun en tiennyt ennalta sitä laskea. Ja henkilöstömäärä, niin meillähän on henkilöstömäärä ollut laskeva. Ja erityisesti me on pystytty tällä keskitetyllä sijaispoolilla, eli me niin sanotusti käytetään siitä sissiyksikkötermiä, sisäiset sijaiset, tällä järjestelyllä on pystytty myöskin määräaikaista henkilöstöä niin kuin rajoittamaan sillä lailla, että se kokonaishenkilöstömäärä on ollut koko ajan laskussa. Myöskin koko tämän sote-valmistelun ajan niin me olemme pidättäytyneet rekrytoinneista silloin, kun se on mahdollista, ja meidän henkilöstömäärä on kyllä koko ajan ollut aleneva. Psykiatrisen päivystykseen näiden osalta, niin Seija vastaa siltä osin, ja sit näiden lapsiperheiden osalta. Kiitoksia. Ja Seija, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli ensin kun oli kysymys siitä tahdosta riippumattoman hoidon ja psykiatrian päivystyksen siirtymisestä sairaanhoitopiirin tuottamaksi todellakin tähän päivystysasetukseen liittyen. Meidän on ollut pakko tämä muutos tehdä. Niin työpaikat tällä hetkellä säilyy Iisalmessa. Meillä on viime vuonna ollut 45 tahdosta riippumatonta hoitojaksoa. Meidän vahva tahtotila on, että edelleen niiden määrä pienenisi, että ne hoitopäivät olisivat mahdollisimman vähäiset, jotka sinne Julkulan sairaalaan siirtyvät.
mutta me tiedämme, että tälläkin hetkellä Julkulan sairaalaan ei pystytä ottamaan kaikkia niitä hoitoon, jotka sillä lähiseudulla psykiatrista osastohoitoa tarvitsevat. Meillä on koko ajan tullut meidän sairaalaan sieltä hoidettavia. Eli me olemme nyt sitten, millä minä perustelen sitä, että meillä säilyy tämä sama paikkamäärä. Eli me olemme sopineet, että siltä osin, kun meidän asiakkaat, meidän potilaat joutuvat niin kuin lisäämään sitä kuormitusta sinne Julkulan sairaalaan, niin meille sitten taas vapaaehtoiseen osastohoitoon tulevia ohjataan erityisesti tästä lähiseudulta. Ja tästä on myös Kysterin liikelaitoksen johtavan lääkärin kanssa pidetty yhteistyöneuvottelu, että he myös pitävät ihan positiivisena asiana, että meidän hyviin tiloihin pääsee heidän kuntalaisia silloin, kun psykiatrista osastohoitoa tarvitaan. Eli meillä on nyt, jos ajatellaan, mitä se meillä budjetissa vaikutti, niin meillä on jonkun verran sitten lisätty arviota siitä ulkokuntien niin kuin maksumyyntituottoa tavallaan ulkokunnilta. Ja sitten hieman vähennetty näitä jäsenkuntien hoitopäiviä, päiväarviota. Mutta joka tapauksessa me toimimme niin, että aina kun meidän jäsenkuntien alueelta on vapaaehtoiseen hoitoon tulijoita, niin he sopii meidän osastolle. Eli tämä oli siitä psykiatriseen osastohoitoon liittyvästä kysymyksestä. Ja nyt sitten se perheiden saamat palvelut on hyvin monimuotoinen asia. Eli Iisalmen tilaus kaiken kaikkiaan perhepalveluista on tuo 5,6 miljoonaa meidän tämän esityksen mukaan. Sehän on niitä ennaltaehkäiseviä palveluja, jossa esimerkiksi tänä vuonna täytyy sanoa, että meidän perheiden tarpeet on ollut sen verran suuret, että niin tavallaan ne on sitten esimerkiksi perhetyön osalta, niin niitä on meidän niin kuin avohoidossa olevat perheet, niin sanotusti lastensuojeluasiakkuudessa olevat perheet saaneet, jolloin se tässä meidän maisemamallin tilaustaulukossa siirtyy sinne avohuollon puolelle silloin, kun ei ole semmoinen varhainen tuki, vaan se perhetyöntekijä auttaa lastensuojeluperhettä, joilla on erityinen oikeus aina saada kaikki se tuki, mikä tarvitaan. Kodin ulkopuolelle sijoituksiin on se iso määräraha, eli tämän meidän palveluesityksen mukaan 2,3 miljoonaa, mutta tämähän on tehty sen tilanteen mukaan, mikä meillä on elo-syyskuussa ollut, että osittain meillä on sitten tässä loppusyksyn aikana niin tilanne pahentunut kodin ulkopuolelle sijoitusten osalta. Ja sitten on tietysti meillä on perheneuvolatuotteessa, niin siellä on niin lastenpsykiatrian kuin nuorisopsykiatrian palvelut, samoin kuin koulutiimit ja varsinainen perheneuvola. Mutta sitten jos tarkoitettiin tässä kysymyksessä, että mitkä on ne resurssit juuri siinä niin kuin ennaltaehkäisevässä näkökulmassa, niin meillä on Iisalmessa 4 perhetyöntekijää. Ja meillä on sitten tässä käsittelyssä olevassa talousarvioesityksessä niin seudullinen perheohjaajan lisäys juuri siihen varhaisempaan tukeen. Eli että kun neuvolassa huomataan, että on tuen tarvetta, niin pystytään, et ei mene tavallaan se lastensuojelu perheiden niin kuin tarvitsemaan tukeen kaikki meidän resurssit. Ja sitten meillä on lapsiperheiden kotipalvelu,
jossa meillä on seudullinen toimintatapa, eli siinä on 3 työntekijää. Ja siihen ensi vuonna pyritään saamaan palveluseteli käyttöön, jolloin se noin 1 työntekijän resurssin lisäys saadaan 30 000 eurolla. Ja se on tarkoitettu juuri niihin kiireellisiin, akuutteihin tilanteisiin, johon sitten on vaikea reagoida, jos on jo etukäteen sovittu meidän lapsiperheiden kotipalvelun työntekijöille sen viikon työt. Koska perheiden tuen tarve on tänä vuonna ollut arvioitua suurempaa, niin sehän on sitten ostopalvelut, joilla sitten on, kun on lapsiperheillä on, kun on oikeus se palvelu saada, niin sitten siihen käytetään ostopalveluja tämän lisäksi. Kiitoksia. Joo, eli jatketaan ja Jouko Tossavainen, jonka jälkeen on Ensio Tikkanen. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Meinasin kysynkö, mutta kysyn, kun sielua painaa. Nimittäin vielä palaan siihen 2 000 000 euron velkalimitin hyväksyntään. Olin Vieremällä mukana siellä kokouksessa ja kyseisessä pykälässä kysyin, että onko tähän otettu omistajakuntiin yhteyttä ja haettu ikään kuin hyväksyntä. Leila Pekkanen vastasi, että on, ja kertoi, että hän on ollut mukana kuntajohtajien kanssa tämmöisessä keskeisessä palaverissa, ja siellä tämä asia on hyväksytty. No jos mä en ole, niin olisi mukava nähdä sitä muistio tai pöytäkirja, ja sitten kun minä epäilen lähinnä joka asiaa, niin epäilen tätäkin, että onko kunnanjohtajilla sitten hyvä oikeus hyväksyä noin vaan 2 000 000 limitti. Eihän se ole mikään pikkuasia, se on 2 000 000, se tarkoittaa Iisalmen 60% mukaan 1 200 000, ja sehän realisoituu, se on ikään kuin rasite, se realisoituu siinä vaiheessa, kun maakuntamalli tulee, jos tulee, ja noin sote-kuntayhtymä puretaan. No, mennään sitten kohtaan 2. Siinä kohdassa 2 soten valtuuston puheenjohtaja sanoi, että joo, sitä asiaa on käsitelty soten hallituksessa ja se on hyväksytty ja sillä selvä. No, herää kysymys, onko soten hallituksella valtuuksia kävellä kuntien yli antamassa 2 000 000 niin sanotusti rahaa? No, 3. pointti. Valtuuston puheenjohtaja sanoi, että kyllä se nyt vaan valmiiksi tehdään, ja siitä asiasta on kuntakokouksessa myöskin tehty päätös. Minä olen mielestäni jokaisessa kuntakokouksessa ollut mukana, ei siellä ole tehty yksittäistä päätöstä, ellen muista niin väärin, niin 2 000 000 limitin myöntämisestä. Arvoisa puheenjohtaja, haluan kysyä, että onko näistä olemassa muistiot ja pöytäkirjat? Veronmaksajat haluaa tietää tämän, jos talous tuo kustannusarviot paukkuu yli, niin tämähän on ihan minusta oikea asia, pitää vain selvittää. Jos on olemassa, niin asia kunnossa. En minä ole syyttämässä ketään, mutta selvittämässä asiaa. Onko ylitetty toimivaltoja? Ettei käy, että tarvii jäljestäpäin ruveta riitelemään, ja että missä on pöytäkirja, että kuka on luvannut ja mitä on luvannut. Tätä kissahiirileikkiä tässä kaupungissa on jo ihan tarpeeksi pidetty, niin mentäisiin niin kuin ajanmukaisesti. Nyt voitaisiin, kun on vasta reilu 1,5 viikkoa asiasta, niin voitaisiin niin kuin kääntää, jos on tehty väärässä järjestyksessä tai YT-lain, kuntalain tai omistajaohjauslain perusteella jollakin tavalla väärin, niin nyt pitää isäntäkunnan minun mielestäni ryhtyä toimenpiteisiin ja puretaan se päätös, ja mennään haetaan niin kaukaa vauhtia, että se varmasti menee oikein. Kiitos, ei muuta. Kiitoksia, valtuutettu Tossavainen. Varmaan tietää, että jäsenkuntia on kuultu tässä pitkin syksyä ja on palveluneuvotteluja käyty, ja että tähän ollaan päädytty, mutta Leila Pekkanen, ole hyvä.
Arvoisa puheenjohtaja, valtuutettu tuossa vaiheessa puheessa hieman sekoittuu valmistelu ja päätös, päätöksenteko. Ja niin valmisteluasioita on ne, millä eri foorumeilla me käsitellään näitä asioita. Ja kerrottiin siellä valtuustossa, että meillä on tämmöiset foorumit, joissa yleensä yhteisiä asioita käsitellään, on kuntajohtajakokous. Ne on epävirallisia, eihän ne ole päättäviä elimiä. Ja myöskin talousjohtajat kokoontuvat ja siellä sit käydään läpi erityisesti niitä kuntayhtymään liittyviä asioita. Nämä on varmaankin kaikille selviä. Sitten meillä on nämä muut epäviralliset foorumit, kuten perussopimuksen mukaiset kuntakokoukset. Nekään ei ole juridisesti päättäviä kokouksia. Juridisesti päättävää elin kuntayhtymässä, siellä on kaksi toimielintä. Tämmöisten asioiden osalta on hallitus ja valtuusto. Eihän siellä muita juridisia toimielimiä ole, jotka tekee päätöksiä. Hallitus tekee esitykset valtuustolle ja valtuusto päättää. Ja siinä järjestyksessä on menty. Ihan normaalissa päätöksentekojärjestyksessä, ei siitä ole poikettu millään tavalla, kuten puheenjohtaja jo tuossa totesikin. Muut kaikki foorumit, missä näitä on käsitelty tai mietitty, että miten edetään yleensä meidän yhteisissä asioissa, niin ne on näitä epävirallisia, jotka ovat asioita valmistelevaa linjausta omistajaohjausta tavallaan sieltä kautta. Meillähän on taas sitten omistajaohjaus sovittu, millä prosessilla se menee ja siellä nimenomaan on sitten, että otetaan omistajakuntien käsityksiä silloin, kun on merkittävistä isoista asioista kysymys. Tässä oli limitin nostosta kyse siten, että se riittää sitten siihen, että me saadaan niin kuin käyttää joustavasti sitä, mutta ei se tarkoita sitä, että se on aina tapissa. Pitää muistaa, että siellä täytyy olla tietty varaa, ja kun investointi toteutuu vaiheittain, ja siellä voi olla isompaa rahoitustarvetta ja taas pienempää rahoitustarvetta, niin voidaan joustaa siinä. Ja osa sitten varmaan lainakannasta on sellaista, joka muutetaan pitkäaikaiseksi. Pitää vielä muistaa, että olemme suuren osalla lainakannasta tällä hetkellä, mikä investointiin käytetty, niin se on ollut miinuskorolla. Melkein niin kuin on päinvastoin, kun meillä on vuosia sitten ollut tilanne, jossa on isoja korkoja. Että korkokanta on hyvin alhainen ja ei ole ollut niin kuin merkitystä sinänsä sillä, että me ollaan jotenkin törsätty. Meillä ei mitään muita lainoja ole ja kuntayhtymä on siinä mielessä toiminut käyttötalouden osalta erittäin hyvin, että ei ole kyllä lainarahalla eletty. Kiitoksia. Ja seuraava kysymys oli Ensio Tikkaselta. Niin, arvoisa puheenjohtaja, sain jo osittain vastauksia siihen, mitä on tarkoitus kysyä, mutta haluaisin tarkentaa tätä tahdonvastaisen hoidon osalta niitä päätöksiä, mitä on tehty. Eli tuli esille, että on keskusteltu siitä, että näitä Iisalmen uusia hyviä paikkoja täytetään sitten tuolta ulkokunnista. Keskustelu on käsittääkseni jonkun verran eri asia kuin jos siitä jotakin sovitaan. Mielellään niin, että siitä sovitaan jotakin, että niitä paikkoja varmasti sitten käytetään. Eli että ei meille toivottavasti ole tullut semmoisia tiloja rakennettua, jotka on tyhjä käynnillä. Sinänsä sehän olisi ihanne tapaus, jos ne olisi tyhjä käynnillä toisaalta. Sitten se, että kotihoidon osalta, mitä tuossa valtuutettu Polvi kysyy, niin siinä on niitä lukuja. Niihin ei kyllä ole tässä vaiheessa tullut vastauksia, eli niitä kaksia erilaisia lukuja tuolta paperista. Eli Seija ja Anne vastaa näihin. Kiitos. Joko aloitan? Joo, ole hyvä. Ole. Kiitos puheenjohtaja. Eli todellakin on tällä hetkellä se tilanne, että
että meillä muutos tulee voimaan sitten 1. joulukuuta, eli sen takia tässä ollaan vielä tällä hetkellä hyvillä puheilla. Mutta se fakta on, minkä takia me olemme sopineet niin Julkulan sairaalasta vastaavan, siitä toiminnasta vastaavan lääkärin kanssa, kun sitten siinä tilaisuudessa, missä sovittiin käytännöstä sitten Kysterin henkilön kanssa, niin se fakta on tosiaan, että sinne ei tällä hetkelläkään ole sopinut, eli meillä on koko ajan Julkulasta ulkokuntalaisia hoidossa, niin se on, käytäntö on sovittu niin, että juuri kuntayhtymää lähellä olevat potilaat, jotka ovat tulossa vapaaehtoiseen hoitoon, niin ohjataan meidän sairaalaan. Mutta todellakin, kun muutos ei ole vielä toteutunut, niin tämä on kumminkin, ollaan tällä hetkellä hyvillä puheilla. Kiitoksia. Ja Anni Mikkonen. Näihin henkilöstömääriin, niin voisinko saada vielä ne sivut, mistä nämä lukuerot on? Mulla on tässä tämä järjestämissuunnitelma ja sivulla 34, jossa on Iisalmen kohta. Olikohan se säännöllisen kotihoidon piirissä olevat? Sivunumerot nyt eroaa, kun teillä on esityslistan sivut ja Annella on tuo palvelusopimus. Näkyykö siitä sitä palvelusopimuksen sivua? Joo, eli ne säännöllisen kotihoidon piirissä olevat asiakkaat ja tilapäiset. Niihin haluttiin ne vastaukset, kun ne vähän erosi toisista. Niin se 494 ja toinen oli 463. Niissä oli ne heitot. Valitettavasti mulla ei ole nyt sellaista dokumenttia, mistä mä voisin nämä katsoa. Ja Ja kunhan selvitellään tämä, niin tässä on 3 puheenvuoroa ja sen jälkeen en anna enää puheenvuoroja. Ja päätetään tämä pykälä siltä osin sitten. No niin, kiitoksia. Eli se on lisämateriaali, ei tämä järjestämissuunnitelma, jota nyt käsitellään, vaan lisämateriaali, jota on tuotettu syksyn valmistelun aikana teille lisämateriaaliksi. Eli toisessa on koko vuosi, nähtävästi tämän vuoden osalta, kun ei nyt se dokumentti edessä, mutta että, ja vertailu on elokuun luku, eli siitä tulee se ero. Koko vuoden oliko ennuste ja sitten elokuun luku. Selvä.
Kiitoksia. Ja jatketaan kysymyksillä. Seuraava Antti Sarvela. Voiko tuohon kuutioon muuttaa vai? No huuda kuutioon, kun on vieressä. Arvoisa rouva puheenjohtaja, valtuutetut ja kansalaiset. Pari kysymystä. Tuo erikoissairaanhoidon kustannus näyttää jatkavan vapaata pudotustaan. Niin, olisin kysynyt, että voiko siitä tehdä päätelmiä keskittämisen vaikutuksista kustannustasoon, jos sitä puhistetaan sairastavuus- ja ikärakennemuutokset, eli erikoissairaanhoidon kustannuskehitys. Ehkä sitä voi päätellä jotakin tulevaisuuden toivetilasta meille. Toinen kysymys tästä valinnanvapauskokeilusta, joka on vielä kokeilun nimellä. Tuossa arvioit, että 5000 asukasta soten alueella on sen piirissä ensi vuonna, ja jotakin vaikutuksia ilmeisesti on henkilökunnan tarpeisiin. Mitä johtopäätöksiä sitä voi tehdä, jos kilpailu säilyy tai laajenee tällä alalla? Ja mistä tämä potilaiden tai asiakkaiden siirtyminen johtuu? Sitä on tehty tyytyväisyyskyselyjä, mutta mitä johtopäätöksiä siitä voi tehdä? Loppu. Ja Leila Pikkanen, ole hyvä. Aloitetaanpas tuosta valinnanvapauskokeilusta ensin. Eli kokeilu tosiaan jatkuu ja mikäli uudistus tulee voimaan, niin sitten on tavoitteena, että ensi vuoden elokuussa aloittavat nämä varsinaiset pilotit, valinnanvapauspilotit, jotka olisivat sitten siltä toimintamuodoltaan sen valinnanvapauslainsäädännön mukaisia. Nythän kokeilut ovat palvelusetelilainsäädännön alaisia ja ovat hieman suppeampia, mitä tuo sitten sote-keskustoiminta tulisi lainmukaisesti olemaan. Kokeilu on meillä tosiaan kyllä ollut osalla aluetta hyvinkin suosittua. Oikeastaan se on näkynyt siinä, että Kiuruvedellä ja Sonkajärvellä vaihtajia on paljon ja myöskin kertoo suoraan siitä, että siellä on ollut selkeästi vaikeampi saada lääkeresurssia ja vastaanottoaikoja ei ole ollut riittävästi tarjolla, mikä olisi vastannut asiakkaiden palvelutarpeeseen. Iisalmessahan vaihtajia on suhteellisen vähän. Ja se myöskin kertoo sitten taas Iisalmen palvelutasosta sillä lailla, että on pystytty vastaamaan siihen. Se palaute, mikä siitä on tullut, miksi on vaihdettu, niin se on hyvin yksiselitteinen. Ja sen saa käydä ihan nettisivulta sieltä kokeilun sivultakin lukemassa. Ja se on valtakunnallinen, tämä ei ole meidän aluetta koskeva pelkästään, vaan valtakunnallisesti kaikissa kokeilussa todettu yksinkertaisesti lääkäriaikojen saatavuus. Eli se on ollut se peruste, millä ihmiset ovat vaihtaneet. Toisaalta sitten on tullut yllätyksiä. On tullut yllätyksenä se, että yksityisen palveluntuottajan se tavallaan palvelujen kattavuus ei ole niin laaja kuin julkisella. Sitten on jonkun verran tullut takaisin vaihtaneita ja juuri se, että julkisella on kattavampi se palveluvalikoima ja pystytään vastaamaan asiakkaan tarpeisiin. Ja myöskin sitten näiltä yksityisiltä tuottajilta on tullut palautetta siitä, että he ovat yllättyneet siitä, että kuinka ensinnäkin, miten sanoisin, monia palveluja tarvitsevia asiakkaat ovat. Eli se on myöskin yllättänyt siinä mielessä, että se ei ole pelkästään sitä niin sanotusti vakiovastaanottotoimintaa, vaan asiakkaat hyvin moniongelmaisia tarvitsevat paljon laajemman palveluvalikoiman kuin mitä perusvastaanottotoiminta välttämättä voi tarjota. Eli on saatu siitä kokeilusta kyllä tosi hyvää niin kuin palautetta siinä mielessä, että se toimii myöskin oman toiminnan kehittäjänä. Ja kyllä sen takia myöskin kuntayhtymässä sitten oma vastaanottotoiminnan kehittämistä on tehty voimakkaasti. Me olemme olleet ainoana muun muassa tämän niin kuin sote-keskustoiminnan tavallaan kilpailukyvyn kehittämisprojektissa. Ollaan oltu siinä Sitran rahoituksessa mukana ja nyt sitten sitä laajennetaan meidän kokeilun pohjalta tai kehittämisprojektin pohjalta niin laajemmalti koko maahan. Olemme tässäkin olleet edelläkävijänä.
kävijänä ja siinä mielessä tarttuneet asiaan. Kyllä myöskin olemme reagoineet siihen, että toi vaihtajamäärä on sen verran iso, että kyllä henkilökuntamäärä on siellä sitten henkilökuntaa, koska on kokeilusta kyse, niin henkilökuntaa siirretään sisäisesti. Ja kun meillä on koko ajan liikkuvaa, tavallaan henkilökunnan vaihtuvuus on näin isossa organisaatiossa aika merkittävä, niin me on saatu sijoitettua sitten näitä ihmisiä muualle töihin. Et kyllä me on jouduttu siihen reagoimaan, totta kai. Ja ehkä tämä juuri on tuonutkin sen, että meidän henkilökunta on myöskin muutosmyönteinen siinä, että on lähdetty kehittämään omaa toimintaa, koska he konkreettisesti nähneet, mitä tapahtuu, jos mennään sote-uudistukseen ja valinnanvapaus toteutuu. Niin se tarkoittaa myöskin sitä, että julkisenkin pitää olla kilpailukykyinen. Tässä oli tästä valinnanvapaudesta vastausta ja tuohon erikoissairaanhoidon kustannuksiin tämä keskittämis. Nythän on jo todettu, että keskittämisasetus ja sen, no ehkä se ei ole tarpeeksi kauan vielä ollut voimassa, mutta nämä keskittämistoimet eivät ole tuottaneet niitä kustannusvaikutuksia, mitä siltä on oletettu. Ja se on noissa viimeisessä selvityksessäkin kyllä todettu, mutta silti niin nämä asetukset ovat voimassa ja sen mukaan sitten mennään. Ja se koskee tietysti tiettyjä toimenpiteitä, erikoisaloja ja muun muassa leikkaustoimintaa. Että siihen nyt osaa tarkemmin vastata muutoin. Ja sitten tuo sairastavuus tällä alueella, niin me tiedetään, että meidän alue täällä on aika synkkää sairastavuudeltaan. Noin yleisesti sairastavuusindeksi on korkea, mutta mikä meillä erityisesti näkyy koko maan synkimpinä lukuina on mielenterveysindeksi, eli se on hyvin korkea, maakunnan korkein, ja se on siellä 160 ja ylitä osassa kuntia, ja se on merkittävästi korkeampi, ja se näkyy myöskin sitten meidän palvelutarpeessa. Kiitoksia. Ja seuraavana valtuutettu Ryhänen Esko, ja sen jälkeen viimeinen puheenvuoro on Kullervo Rönkölle. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, tuohon lasten hoitokysymykseen jäi vastaamatta, että paljonko on henkilöstöä tällä hetkellä resurssoituna tähän erityislasten ja erityisperheiden huoltoon? Riittäkö siellä? Joo, Seija Kärkkäinen. Joo, Seija, ole hyvä. Kiitos. Kiitos puheenjohtaja. Eli minä omasta mielestäni vastasin, eli jos tarkoitettiin nyt minkä verran meillä on näihin lapsiperheiden tukipalveluihin henkilökuntaa, eli Iisalmessa oli 4 perhetyöntekijää, sitten meillä on 3 työntekijää lapsiperheiden kotipalvelussa ja se on seudullinen palvelu. Ja sitten meillä on tulossa ensi vuodelle lisää resurssi perheohjaaja, joka pyritään turvaamaan juuri tämän varhaisen vaiheen tukeminen, eli että neuvolasta ja esimerkiksi varhaiskasvatuksesta tai koulusta pystyttäisiin ohjaamaan varhaisessa vaiheessa. Että nämä on niitä meidän, niin kuin, mitä voi sanoa, että niin kuin ennaltaehkäiseviä palveluja lapsiperheille. Kiitoksia. Ja Kullervo Rönkkö. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut ja virkamiehet ja soten johtohenkilöt. Tässä oikeastaan tulikin edellisessä kysymyksessä esille asia, mikä mieltä myös painoi lapsiperheiden osalta. Me tiedämme, että lapsiperheessä on semmoinen, voi olla hyvinkin lyhyt aika, kun tarvitsee apua. Ja se on hyvin ratkaiseva
hetki. Ja nyt olen jonkin verran kiinnittänyt huomiota tällaiseen meidän kaupungissa tapahtuvaan, että jos lapsiperhe on tarvinnut apua, niin tämä matalan kynnyksen rappu, niin se on ollut aika korkea. On täytynyt tehdä lastensuojeluilmoitus, että saapi apua perheeseen. Tästä minulla on kysymys, että niin voidaanko tällainen pykälä poistaa? Tämä on hyvin alentava ja syyllistävä lapsiperheelle tehdä lastensuojeluilmoitus, jos jompikumpi vanhemmista ei jaksa tilapäisesti hoitaa, tarvittaisiin vähän kotiin apua. Eli tämä matalan kynnyksen niin kuin laajentuminen. Tuossa tuli tämä henkilömäärä tuli kysymyksi edellisessä vastauksessa esille. Mutta sitten ottaisin jonkin verran kantaa, täällä kohtalaisen vähän on otettu kantaa tähän ilmaisten ehkäisyvälineiden jakamiseen kaupungin toimesta. Mä olen henkilökohtaisesti jonkin verran pohtinut tätä asiaa ja lähinnä vastuun näkökulmasta. Suomessa nuorista tulee aikuinen ja täysivaltainen kansalainen, kun hän täyttää 18 vuotta. Lisäksi sukupuolikäyttäytyminen kuuluu itsestään selvänä asiana yksilön autonomian piiriin. Siksi on tärkeää kysyä, kuuluuko kaupungin ottaa vastuu aikuisen seksuaalisesta käyttäytymisestä. Ja tästä olisi paljonkin asiaa, mutta sitten tällainen näköala, että niin syntyvyys on meidän valtakunnassa aivan historiallisen matala. Me ollaan täällä Iisalmessa oltu sitä mieltä, että meillä saisi olla kaupungissa asukkaita 25 000. Kuopio on tainnut tehdä vastaavanlaisen linjauksen, että 200 000 oliko vuoteen 2040 mennessä Kuopiossa. Ja siinä kun miettii, että niin miten tämä on linjassa näiden tavoitteiden kanssa, jos me syntyvyyttä alamme aivan kaupungin puolesta rajoittamaan ja suosimaan sitä jarruttamista. Tällainen ihan ajattelu, että mä voin herättää pientä hilpeyttä, mutta niin miettikää jokainen. Minä itse mielellään käyttäisin tämän summan, mikä nyt ehkäisyvälineisiin tässä on suunniteltu, niin lapsiperheiden tukemiseen ja vauvaperheiden sen arjen helpottamiseen ja nuorten elämänhallinnan helpottamiseen. Tässä minun asiani. Kiitos. Kiitoksia. Onhan se tietenkin vähän kaupunkistrategian vastainen tämä meidän päätös, mutta ehkä siellä on toinen puoli sillä. Vastaako Seija Kärkkäinen? Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Sosiaalihuoltolain muutos vuonna 2015 muutti hyvin paljon näissä lapsiperheille annettavissa palveluissa sitä niin kuin politiikkaa. Eli ei enää tarvitse tehdä lastensuojeluilmoitusta, että saa tukea. Että se on todellakin, että lastensuojeluperheillä on se erityinen oikeus niihin palveluihin, eli yhteiskunnan täytyy tehdä kaikkensa, että se auttaa kriisi, niin kuin lastensuojeluasiakkaana olevaa perhettä, mutta sosiaalihuoltolaki vahvisti sitä kaikkien perheiden oikeutta saada kriisitilanteissa apua ja vaikeuksissa apua. Todella ei sitä lastensuojeluilmoitusta edellytetä. Ja musta oli aivan hienoa lukea, kun iisalmelainen perheen äiti kirjoitti, minkälainen paratiisi on Iisalmessa asua. Eli että vaikka meillä todellakin on rajalliset resurssit, mutta täällä osataan tehdä yhteistyötä järjestöjen kanssa,
Eli monipuolista tukea löytyy tämän virallisen organisaation lisäksi tässä kaupungissa perheille. Että jos teihin ottaa yhteyttä, tai huomaatte, että joku perhe on tavallaan lisää verkostoa vailla, niin kyllä kaikki perheiden kanssa palvelevat niin ohjaavat kyllä mielellään. Monenlaista ryhmätoimintaa on ja monenlaisia toimintamuotoja, josta varmaan kaikille apua löytyy. Nyt mä oikeastaan ehkä sen ehkäisyasian jätän sitten teille päättäjille, että päättäjät varmaan linjaa sen, että mutta ehkä vanhana lastensuojelun työntekijänä, sosiaalityöntekijänä sanon, että jokaisella lapsella on oikeus syntyä niin kuin odotettuna, rakastettuna, niin että se on se koko verkosto ilolla ottamassa vastaan. Kiitoksia. Ja päätän keskustelun. Ja, olepa hyvä, Purusen Kirsti. Niin, arvoisa puheenjohtaja ja valtuusto, niin Ivo Polvi jätti avoimen kysymyksen, koska tehdään esitykset, että saako nyt tehdä esityksen? Kai se onnistuu. No niin, eli Vasemmistoliiton valtuustoryhmä esittää, että kotipalveluun lisätään kolme lähihoitajaa. Eli meidän saamiemme tietojen mukaan tuo viisi lähihoitajan lisäystä niin ei ole riittävä. Eli me haluamme, että meidän vanhuksia hoidetaan hyvin ja he saavat laadukkaat palvelut. Eli tämä oli teidän esitys ja Iivoko on kannattanut vai mitenkä pääsi meni? Joo. No, nyt olemme saaneet tässä kaupunginhallituksen esityksestä poikkeava esityksen. Ja kysyisinkin teiltä, että hyväksytäänkö tämä esitys yksimielisesti vai äänestetäänkö tästä. Se tarkoittaa sitten, että euroihin tulee myös muutoksia. Ensio Tikkanen. Pystyisikö Leila Pekkanen vielä vastaamaan? Tai? Noin 100 000 laitettaisiin lisää. Antti Sarvela. Joo. Kuka teistä, Leila varmaan tulee vastaamaan tähän, että no niin. Talousjohtaja Eeva Suomalainen. Ihan tämmöinen käytännön asia, minkä haluan tuoda tässä esille, että nyt jos palvelusopimuksen loppusummaa muutetaan, niin sillä on vaikutus myös meidän kaupungin talous- ja toimintasuunnitelmaan, jonka kaupunginhallitus on viime maanantaina hyväksynyt. Eli jos tähän soten palvelusopimukseen nyt tehdään muutoksia, niin se muuttaa meidän talousarviokokonaisuutta sitten myös. Eli sillä on vaikutukset noihin meidän määrärahoihin kokonaisuuteen. Ei muuta. Haluaako Anne täydentää tätä tai joku teistä? Voisitte tulla täydentämään, että mitä vaikutuksia tässä on tämän kolmen henkilöstön lisääminen? Mikä vaikutus ja mikä merkitys tällä on?
No totta kai se, no tietysti merkitys on siinä, että vanhustenhuoltoa arvostetaan. Ja arvostetaan ikääntymistä ja ikääntyvien palveluja ja oman näköistä elämää, mitä sillä saadaan. Totta kai laatu paranee. Olemme arvioineet tietyllä hyvin tiukalla raamilla tämän henkilöstömitoituksen, mikä on esitetty teille. Totta kai se helpottaa meitä, mutta voi tietysti tehdä myös arviota vuoden aikana, että tarvitaanko lisäresurssia. Että se on toinen vaihtoehto, tämmöinen kompromissi tähän asiaan. Otamme vastaan, jos te haluatte sen antaa, mutta ja merkitys sillä on suuri tietysti ihan niin kuin sanoin äsken, mutta että se voidaan toteuttaa myös arvioinnilla vaikka kvartaaleittain, että onko riittävät resurssit. Joo, ja hallintojohtaja Esa Laukkanen vielä vastaa. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, se oli tuo toimivaltakysymys, niin kun katsotte tuota kaupunginhallituksen esitystä teille, niin kyllähän tässä kaupunginvaltuustolla täysi toimivalta on tuota tilastaulukkoa ja palvelusopimusta muuttaa. Mutta meinasin sanoa samaa, mikä tuo Anne Mikkonen sanoi, että meillä on myös tässä perussopimuksessa menettelytapaa siihen, että jos palvelut ei tyydytä tai palveluissa huomataan ongelmia, niin voidaan myös tämän palvelusopimuksen voimassa ollen tietyllä menettelytavalla myös palvelusopimusta muuttaa. Eli jommankumman osapuolen puolesta, joko tilaajan tai tuottajan puolesta, voidaan myös siihen palvelusopimukseen palata. Et tässä nyt on niinku kaksi eri vaihtoehtoa varmaan toimia. Ja Kirsti Puurunen. Puheenjohtaja, onko valtuutetut lukeneet nämä isämme annetut vastaukset? Täällähän on selvästi sanottu, tällä hetkellä hoitajamitoitus riittää nykyisille asiakkaille, mutta ei mahdollista koulutusta, työterveystarkastuksia ynnä muita sellaisia keskeytyksiä. Ei mahdollista äkilliseen palvelutarpeen kasvuun vastaamista ilman ulkopuolisen henkilöstön palkkaamista. Meille on kerrottu tämä jo etukäteen. Ja Anne Mikkonen vastaa. Tämä on kotihoidon päällikön esitys ja tarkoittaa sitä, että tämä normaali mitoitus ei mahdollista sitä, mutta me saamme sitten sisäisistä sijaisista tämän tietyn resurssin korvaamaan tämän henkilön koulutusaikaa ynnä muuta, mitä tässä tarkoitetaan. Mitoituksesta se ei lähde, mutta että sisäisten sissien lisäresurssoinnilla kyllä. Kiitoksia. Jouni Toppinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tätä samaa ongelmaa kotipalvelua riittävyyttä puhuttiin myös tuolla soten hallituksessa sen jälkeen, kun kuntien kanssa oli käyty nämä palvelusopimusneuvottelut, joissa yksikään kunta ei ollut lisäämässä näitä määrärahoja. Nostin tämän saman kysymyksen jo Iisalmen palvelusopimusneuvottelussa esiin, että onko kotipalvelu riittävällä tasolla. Silloin siihen ei löytynyt kyllä kannattavia puheenvuoroja, mutta onneksi sitä luvattiin selvittää ja meille soten hallitukseen tuotettiin tietoa tästä. Ja siellä nousi kyllä esiin, että meillä on valmiudet palveluseteleillä ohjata yksityiselle puolelle näitä kotipalvelussa vähemmän palvelua tarvitsevia asiakkaita, jolloin tähän vaativampaan kotihoitoon pystytään satsaamaan näillä omilla hoitajilla paremmin. Ja samassa keskustelussa soten hallituksessa myös sovittiin, että olemme valmiita lisäämään ensi vuonna määrärahoja, jos tämä nykyinen budjetointi ei riitä. Ja minusta tämä Vasemmistoliiton aloite on siinä mielessä hyvä, että tämä antaa meille kyllä pelivaraa tämän kolmen hoitajan kultiin, kun se tekee 100 000 euroa. Että ainakin tämän verran olisi Iisalmen kaupungilla halukkuutta, valmiutta meidän sotessa antaa vaikka ylittää tämä nykyinen palvelusopimus. Minusta nyt olisikin järkevää, että kirjattaisiin sillä tavalla, että me yksimielisesti olemme valmiita lisäämään tähän nykyiseen palvelusopimukseen kotipalveluun panostusta vaikka tämä 100 000 euroa, jos soteissa todetaan, että tämä nykyinen palvelusopimus, joka ollaan tekemässä, niin ei riitä. Tämä antaisi meille kaikille pelivaraa ja olisi yhteinen tahtotila. Kiitoksia, Jouni Toppinen. Ja
Kysynkin nyt suoraan valtuustolta, että oletteko te valmiita hyväksymään tämän esityksen, minkä Iivo Polvi ja Kirsti Puurunen antoi, että 3 lisää hoitajaa saataisiin, ja se on 100 000 euroa, ja ensi vuonna katsottaisiin sitten, että Antti Sarvila. Rouva puheenjohtaja, kansalaiset, en ollenkaan väheksy tuota Iivon esitystä, päinvastoin. Monesti olen huolestunut tästä ikärakenteen muuttumisesta ja sen aiheuttamasta palvelutarveen lisäyksestä, mutta tämä menettelytapa ei minusta oikein ole minun ammatti tai ole ja tähän tilanteeseen ja valmistautumiseen oikein otollinen. Ja sitä paitsi se antaa kyllä sellaisen kuvan, että virkamiehet ei ole ehkä olleet sitten ajan tasalla, kun ovat esittäneet tämmöistä rajattua budjettia tähän, että miten sillä meinataan selvitä. Mutta minä kyllä kuulin, että se on ajateltu ratkottavaksi. Mutta ehkä ajattelin sitä semmoinen menettelytapa, minusta tässä voisi olla tälle foorumille sopiva, että niin kuin Mikkonen esitti, että tilannetta seurataan ja tarvittaessa sinne ohjataan lisää resursseja, koska varmasti se palvelutarve on kyllä lisimään päin siellä sektorilla, mutta sanoisiko, että näin lyhyellä varoitusajalla niin on vaarana, että pannaan huutokauppa pystyyn, että riittääkö se 3 sitten vai olisiko 5, mutta että tein semmoisen esityksen, en tiedä käykö se, mutta että erikois. No, lyhennän puheenvuoron, että kannatan suuremmoisesti edustaja Toppisen esitystä. Se oli nerokas. No, soten virkamiehet nähtävästi nyt lähtee. Kiitoksia tästä 1,5 tunnista. Me jäämmekin tässä nyt miettimään ja pidämme pienen neuvottelutauon, noin 5 minuuttia, ja ryhmien puheenjohtajat voisi tulla tänne paikalle.